Niin, olen Raine Skibdal ja olen tehnyt musiikkia siitä lähtien kun muistan itse asiassa. Ihan jostain alta 10-vuotiaasta asti tapailin äidin vanhaa kitaraa ja siitä se varmaankin lähti. Ja sitten siitä, että mä kuuntelin paljon musiikkia ja kuuntelen edelleen. Ja halu tehdä omia lauluja syntyi hyvin varhain. Mutta se, että kun ensimmäisen laulun tein, niin en muista, se taisi olla jotain, että oli vähän toisella 10. Ja kun sain sen valmiiksi, niin siitä se oikeastaan lähti. Sitten niitä rupesi syntymään hirvittävän paljon itse asiassa, että tuli bändijutut ja se on kestänyt ihan tähän päivään asti. Niin, se on varmaan kaiketi jollain tavalla sisäsyntyinen juttu. Sitä on vaikea niin kuin sanoa sitten, että miksi ei joku esimerkiksi taidemaalaus tai joku muu tällainen. Ehkäpä se on juuri siinä, että se oli niin selvää, että jollain tavalla on jonkinlaiset edellytykset tehdä nimenomaan juuri musiikkia. Että se oli niin nuoresta lähtien niin kuin selvää se suhde musiikkiin. Ja just, että se ei jäänyt pelkästään kuuntelemiseen, vaan että tarve tehdä sitä itse, niin kerta kaikkiaan se oli. Itse asiassa mä en ole varmaan koskaan sitä niin kuin miettinyt, ajatellutkaan, että se on ollut mulle ihan yhtä luontevaa kuin mikä tahansa, vaikka syöminen tai juominen tai joku juttu. Ja sitten siinä on sellainen, tietysti mulla on se vapaus, koska se ei ole mä en saa pääasiallista tulooni musiikin tekemisestä, se tulee muualta. Se antaa mulle niinku tietynlaisen vapauden tehdä sitä täysin niinku omaehtoisesti ja myös, että mä luon sen oman rytmini siihen. Eli tuntuisi aika mahdottomalta sellainen ajatus, että tekisi sitä suurin piirtein 8 tuntia päivässä ja säännöllisesti viikosta toiseen, vuodesta toiseen, että kyllä tässä niinku tämmöinen niinku tietynlainen kausiluontoisuus niinku korostuu tässä tekemisissä, mikä on hirvittävän tärkeä ja niinku oikeastaan elinehto, koska niitä luovia taukojahan, niin kuin tiedetään, aina tarvitaan, niin kuin, että, jotta voi syntyä sitten jotain myös ihan uudenlaista musiikkia ja tekstiä. Nyt kun yhteiskunnassa on jo pitkään ollut tällainen niin sanottu pätkätyöilmiö, eli ihmiset tekee töitä kausiluontoisesti ja ei välttämättä sitten ole tulevaisuudestakaan siinä mielessä aina tietoa, mitään varmaa tietoa, toimeentulo on epävakaalla pohjalla, niin se on yhteiskunnallinen, voi sanoa, ongelmatilanne hyvin monille. Mutta on olemassa tässä rinnalla sitten taas todellakin toisenlaista niin sanottua pätkätyötä, mistä mä tuossa jo itse mainittinkin, että tämmöinen esimerkiksi musiikin tekeminen niin kuin vaatii, että se on sen luontosta, että jotain niin kuin uutta ja innovatiivista voisi syntyä, niin esimerkkinä voisin mainita tästä edesmenneen Masa Niemen. Itse asiassa voidaan sanoa, että kaiketi varmaankin Suomen kuuluisin pätkätyöntekijä. Ja jos ajatellaan niin kuin Masa Niemen tilannetta sillä tavalla, että kun tuli tilanne, missä häneltä loppuivat pätkätyöt, niin hän riisti hengen itselleen. Niin, no, tämän musiikin parissa työskenteleminen tänä päivänä on meille sitä, että kerran viikossa suurin piirtein reenataan. Vuoden aikana on muutamia hyviä keikkoja ja sitten sävellys- ja sanotustyö on sitten niitä kotihommia. Niin sitä rataa mennään ja tavoitehan oikeastaan meillä alusta lähtien on ollut se, että voisi niinku jollain tavalla puhtaasti välittää tätä musiikkia ihmisille. Tarkoitan sitä, että meillä ei ole minkäänlaisia tällaisia niin sanottuja kaupallisia intressejä tässä näin, koska kukaan meistä ei tee sitä leipätyökseen. Ja se on lähtenyt ihan siltä pohjalta, että
totta kai toivomus on se, että se välittyisi mahdollisimman monille ihmisille. Se mitä me tehdään. Mutta lauluja tehdessä, niin siinä on vaan itse ja se, mitä siihen paperille niin kuin tulee. Että siinä ei ole mitään. Niin, toivotan tässä lopuksi onnea ja menestystä kollegoilleni, kaikille muillekin ihmisille, luovia hetkiä ja valoisaa mieltä. Ja kiitokset sulle haastattelusta.